mä oon ollut täällä ihan aamusta asti, että oikeastaan ihan laidasta laitaan. Täällä on ollut työpajalaisia, työpajassa olevia nuoria erilaisilla koulutuksilla. Paljon niin kuin semmosia nuoria, ketkä ei yhtään tiedä mistään mitään, että mitä haluaisi lähteä isona sitten tekemään. Ja myös semmoista viestiä tuli, että tämä, että mitä isona haluat lähteä tekemään, niin on tullut niin monta kertaa, että alkaa jo kyllästyttää tämä tämmöinen klise ja sitten tätä porukkaa. No sitten on ollut ihan siis tämmöisiä tieto-ohjauksia, että tuossa yhden ihmisen kanssa haettiin visuaalisesta markkinoinnista oikein tarkastikin tietoa. Sitten täällä on ollut erityisen paljon niin kuin yhteistyökumppaneita myöskin, eli opinoven toimijoita, näiden yhteistyöoppilaitosten toimijoita. Mä tulin tähän siihen aikaan, kun oli se suurin hulina, eniten ihmisiä, niin mulla sattuu olemaan ohjaukset kaikki sellaisia, että heillä oli niin kuin kysymys, hyvin niin kuin kohdennettuja ohjauksia yleensä jatko-opiskeluun liittyen tai uran vaihtoon liittyen, eli mistä löytyisi opiskelupaikka tai mikä olisi se oma ura, jatko-ura, suunnitelma, mahdollisuus. Eli hyvin semmoisia monialaisia kysymyksiä ja yllättäen nämä, mitä mulla nyt sattui olemaan, niin oli kaikki jo aika korkeasti koulutettuja ihmisiä. Joo. Eli tämmöistä aikuisten jatkuvaa elinikäistä oppimista. Haluan vaihtaa uraa, olen saanut lapsia, entinen ei enää tyydytä, että haluan jatko-opiskella, missä voisin tehdä sen kysymyksiä.